vai pystytäänkö tämä kehittämään? Tuo hurran nuo kaikki asvit, ei niillä kauan eriä ennen. Onhan meillä tuo on muuten tuo. Ai jaa. Se pääs oli kyllä aika. Tää sammat eikä mä oikein. Se keskittyy kuitenkin noihin päin. Kaikki vaan tekee asioita kaikista. Se jää ottaa noita kolossuksia tuossa. Target vire. Hei, on sillä fläkillä sitä vitu sarjaa. No eikö ne ammu? Mitä ne on? No en minä tiedä, mutta sano kuitenkin. Sissään. Olipa hyvä idea tää tuota fläkkiä. Aron Jukka sitä sun. No, nyt sä katsois sun valmis. Oh shit. No se meni sinne. Stratteja kaikki. Tai se skattis alas, jos pystyt. Toi minä et tee mitään teet. No ota se skattis, kato se kävelee, se on tuossa katsissa, siinä on pelaaja ees. Montako kolossia sulla on? Tuolla on yksi. Hyvinhän ne meni läpi.